juhannusaattota, hyvää iltaa. Juuri saamiemme tietojen mukaan Liidossa on tullut yleiseen tietoon teinipojan törkeä raiskaus. Silminnäkijöiden mukaan tapahtumapaikkana oli Ilmaristen yhtenäiskoulun alue. Seuraavaksi näemme kyseisen tapahtuman silminnäkijän kuvaavaa materiaalia. La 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 la. Mitä tuolla tapahtuu? Hyvä Jumala. Mitä tuolla kun epäilyttäviä ääniä? Moi. Mitä? Hyvä Jumala. Herra, mitä täällä oikein tapahtuu? Herra Jumala, mitä teillä tapahtuu? Näköhavaintoja ja tuntomerkkejä kaivataan. Jos tiedät tapahtuneesta jotakin, ota yhteys poliisiin. Kaikesta huolimatta, hyvää juhannusaattoa kaikille!